Mitä erityistä on tässä päivässä 1.3.2017? No, historiaan varmaan jää se, että tänään astui voimaan tasa-arvoinen avioliittolaki. Eli avioliitto ei enää erottele pareja sen mukaan, mitkä heidän sukupuolet on. Eli myös homo- ja lesbopareilla on oikeus astua avioliittoon, ja niin on jo tänään moni pari tehnyt. Ei me olla vielä, mutta olemme toki iloinneet tästä mahdollisuudesta. Mutta mitä muuta erityistä tässä päivässä on, niin tänäänhän on tuhka keskiviikko. Ja sen kunniaksi luontokin on ripotellut tuommoista tuhkan näköistä ainetta koko päivän maa. Ja se nyt onneksi on vaan lunta, että ei ole Islannin tulivuoret alkaneet puskea tuhkaa nyt niin kuin muutama vuosi sitten. Mutta hyvä muistutus siitä, että nyt olisi aika laskeutua paastoon ja ripotella tuhkaa päälleen syntien katumiseksi. No, ehkä paaston idea on se, että karsitaan elämästä semmoiset ylimääräiset rönsyt ja koitetaan keskittyä siihen, mikä on olennaista. Ja kristityt koittaa myös harjoittaa hartautta. Itsellä on tänään yksi kuoro ja huomenna toinen kuoro. Molemmat on tämmöisiä hengellisiä kuoroja, niin siinä tulee minulla kyllä harjoitettua hartautta viikoittain, mutta ei se pahitteeksi ole muutenkaan. Minä olen aika paljon karsinut elämästäni asioita, jotka on ikään kuin paheita nykykulttuurissa. Mä olen luopunut autosta, syön aika lailla kasvispainotteisesti, en käy töissä. No, se ei varmaan ole synti, mutta aikaa minulla on hartauden harjoittamiseen. Ehkä mitä voisin vielä enemmän karsia on semmoinen turhanpäiväinen hätäily. Sitä vähän liikaa kiirehtii, kun on jonnekin menossa. Jättää viime tinkaan, myöhästyy helposti. Et jos elämä ottaisi semmoisen rennomman otteen ja tekisi asioita kaikessa rauhassa, niin sillä tavalla syntyisi parempi tulos. Koskee myös poliitikkoja. Täällä Hermanni Riikonen, Alppila.